Kiitos ylistäjille. Oli niin murtavaa, murtavaa olla tuossa Herran Jeesuksen ylistämisessä. Ihan mahtavaa. Ihmeellinen Jumalan semmoinen läsnäolo. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Siunaa Herra tämä uhri, siunaa jokaista antajaa. Myöskin meille ei voinut antaa sitä. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra, että olet niin hyvä todella. Ja kiitos Herra, että sä teet työsi meissä todellakin loppuun asti. Sä oot uskollinen. Siis me valvotaan sua Herra. Sä teet todella sen vapauttavan työsi meissä aina loppuun asti. Ja sitä me rukoilemme. Teet työsi meissä tänään. Kiitos Herra Jeesus. Olko kaikki kunnia ja ylistys sinulle Jeesus. Olet osoittanut niin valtavan rakkautesi menemällä ristille meidän tähdelle. Ja sä opetat meidät siihen samaan rakkauteen. Vastaanottamaan sen saman isän rakkauden, sen valtavan, uskomattoman rakkauden. Kaiken sen pyhyyden ja puhtauden. Halleluja. Siunaa jokaista Herra meitä ja opeta meitä niin kuin sä olisit ihan itse. Ja niin kuin oletkin meidän kanssamme. Sun on meidän oppia. Tuntemaan sua tänään. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos siitä, että entinen on kadonnut kokonaan. Kaikki meidän ikävät jutut, ne on kadonneet kaikki. Siis niin mahtava Jeesus sä olet. Kaikki on kadonnut. Ihan kaikki. Vaikka meillä muistissa vielä ne joskus häivähtelee, niin se on todellisuutta, että ne ovat kadonneet. Ja uusi on sijaan tullut. Parempi on sijaan tullut. Kiitos Herra Jeesus. Kun mä tein tätä puhetta, huomasin, että mä sain tehdä sitä juuri sillä tavalla, kun lahja kuvaili tuossa alussa, niin kuin armon hengessä ja parannuksen hengessä. Huomasin, että mä haluan tehdä näissä asioissa edelleen syvempää parannusta. Me emme näe, mikä meidän tarve on, mutta Jumala voi näyttää. Ja mun rukous, mä sydämestäni rukoilen, että kun mä jaan tätä asiaa, niin mä itse vapaudun kokonaan näillä alueilla loppuun asti. Sydämestä rukoilen, että me kaikki vapaudumme siihen, mitä Jumala haluaa. Kiitos Isä. Halleluja. Kiitos Herra veresi väkevästä suojasta ja me ollaan siinä armon ilmapiirissä ja parannuksen ilmapiirissä, mikä on hyvä. Hyvä ilmapiiri. Se on Jumalan läsnäolo, se on murtuneisuuden ilmapiiri. Mä olin niin murtunut tuossa ylistyksen aikana, siitä mä kiitän Jumalaa. Tutkitaan tänään yhdessä uskovien keskenäisen rakkauden käskyä, mitä siitä löytyy. Ja tosiaan oppiaksemme kaikki yhdessä tuntemaan Kristuksen. Tutkitaan sydämessämme sitä. Eli kuinka tärkeä tämä käsky on. Ensimmäinen Johanneskirja 3:23. Yksi jae. Ja tämä on hänen käskynsä, että meidän tulee uskoa hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen nimeen ja rakastaa toinen toista, niin kuin hän meille on käskyn antanut. Eli tässä rinnastetaan usko ja keskeinen rakkaus. Eli onko se jopa yhtä välttämätön kuin usko? Jeesus. Jeesuskin sanoi, että tärkein käsky on siis rakastaa Jumalaa, ja toinen, tämän vertainen, on rakastaa lähimmäistä. Ja kun Jeesus sanoi, että se on sama vertainen, niin se on silloin sitä. Ja Paavali edelleen rinnastaa näitä kahta. Kolossalaiskirje 1:4.
sillä me olemme saaneet kuulla teidän uskostanne Kristuksessa Jeesuksessa ja rakkaudesta, mikä teillä on kaikkia pyhiä kohtaan. Amen. Eli Paavali on tässä ihan tosissaan, kun hän sanoo kaikkia. Se sama toistuu Efesolaiskirje 1.15. Melkein sama lause. Sen tähden, kun kuulin siitä uskosta, joka teillä on Herrassa Jeesuksessa ja teidän rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan. Eli Paavali rinnastaa nämä kaksi asiaa samalla tavalla aivan toistensa verrokseksi. Ja vielä Filemon 1.5. Sillä minä olen kuullut sinun rakkaudestasi ja uskostasi, joka sinulla on Herraan Jeesukseen ja kaikkia pyhiä kohtaan. Onko tämä nyt, tarkoittaako tämä, että rakkaus ja usko myös pyhiä kohtaan? Siinä mielessä se on totta, että rakkaus uskoo kaiken ja me uskomme toisiimme. Me uskomme tavallaan myös kaikki pyhiin, koska Jeesus on kaikissa pyhissä. Amen. Kiitos Isä. Eli voitaisiin vetää tästä semmoinen johtopäätös ja tutkia, onko asia näin. Eli pelkkä usko ei riitäkään pelastukseen. Tarvitaan myös rakkaus kaikkia pyhiä kohtaan. Kuulostaa ehkä vähän radikaalilta ajatukselta. Mutta tutkitaan, mitä sana sanoo tästä asiasta. Jaakobhan sanoi, ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Ja Jaakob viittaa sillä toki, että usko myös vaikuttaa jotakin. Että usko on elävää todellisuutta ja se näkyy myös tekoinkin. Halleluja. Kiitos Isä. Kiitos Isä. Ja Jeesus sanoi siellä Matteus 24.10. Silloin monet lankeavat pois ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toista. 12 ja 13. Useimpien rakkaus kylmenee, mutta joka vahvana pysyy loppuun asti sen pelastuu. Eli rakkaus kylmenee sekä Jumalaa että toisia uskovia kohtaan. Samaa asiaa. Maailmassa on sellainen valikoitunut rakkaus, mutta se on epäpyhää ja siitä ei ole mitään hyötyä. Vaan siitä se on pyhää rakkautta, että me rakastamme kaikkia uskovia. Jokaista uskovia. Ja tämä puhe keskinäisestä rakkaudesta, se ei todellakaan ole yksi monista neuvoista, vaan se on sitä suurinta. Se on sitä Jeesuksen suurinta käskyä, mikä liittyy pelastukseen ja Jumalan tuntemiseen. Eli se on yhtä vakava asia kuin uskokin. Amen. Ja tämä lukee täällä sanassa, tämä ei ole minun ajatus. Raamattu puhuu tästä niin paljon, ja tämä on pakko puhua, niin kuin Raamattu sanoo. Vaikka me ollaan totuttu siihen, että onko usko Jeesukseen. Mutta Raamattu puhuu, onko usko sekä rakkaus kaikkia pyhiä kohtaan. Moni uskova haikailee esimerkiksi palvelustyön ja voitelun perään ja armolahjojen ja kokemusten perään. Ja Paavali puhui armolahjoista, mutta sitten hän osoittaa paremmin. Täysin vertaansa vailla olevan tien, ja se on rakkaus. Eli paljon viisaampaa meidän on tavoitella rakkautta kuin mitään muuta. Ja meissä se luonnollinen ihminen ei tahdo uskoa, mitä Raamattu sanoo, mitä Jeesus neuvoo ja haikailee turhia asioita, lihallisia asioita. Ja tosiaan palvelutyö ja voitelu, ne ei pelasta edes taivaaseen, niin kuin tiedämme Raamatusta lukea. Ja moneen kohtaan se painotetaan, toistetaan, että rakkaus on se, joka pelastaa uskovan taivaaseen. Näin Raamatussa on monen kertaan. Siitä on monia paikkoja. Mutta
Isä täyttää meitä sen rakkaudella kyllä. Lisää ja lisää. Mutta on paljon sellaisia kovasydämisiä uskoja. Mutta on myös hengellisiä uskovia, jotka ovat ystävällisiä. Halleluja. Ei puhu paha toisista. Ei arvostele Jumalan omia. Amen. On sydämeltään sellaisia nöyriä ja lempeitä. Ja tulkoon meistä kaikista sellaisia. Amen. Kristuksen kaltaisia. Johannes 13. Tuttu sanapaikka 34-35. Uuden käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Tästä on sellainen vaikutelma, että onko se keskinäinen rakkaus vähän niin kuin semmoinen mainos maailmalle tai todistus maailmalle? Onko se vaan niin kuin sellainen? Vai onko niin, että voiko ylipäänsä olla opetuslapsi, jos ei ole sitä keskinäistä rakkautta? Ja juuri tältä tämä vaikuttaa. 1 Johannes 3.10. Siitä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan lapsia ja ketkä perkeleen lapsia. Kuka ikinä ei tee vanhurskautta, hän ei ole Jumalasta. Ei myöskään se, joka ei veljensä rakasta. Ei ole Jumalasta. Ja tietenkään ei riitä, että rakastaa joitakin veljiä. Sehän on tullut jo selväksi. Maailman ihmiset osaa sen kyllä. Vaan se on Jeesuksen kunnioittamista, että rakastaa jokaista veljeä ja siskoa Kristuksessa. Me pelkäämme Jumalaa, rakastamme Jeesusta, rakastamme myös jokaista, jonka hän on kutsunut. Kiitos Herra, tämä avautuu meidän sydämelle tämä asia pikkuhiljaa tässä. Kiitos, me ollaan tässä armon ilmapiirissä. Ja koko ajan valmistumme siihen ihan uuteen, mikä se Jeesuksen suunnaton rakkaus on. Meidän sydän tulee ihan oikeasti kokemaan sitä. Halleluja. Ja jos nyt tunnemme vajavuutta ja sydämessä pistoa tässä, niin me voimme vaan murtua Herran sydän. Ja todeta, miten ihana Jeesus on. Ja hän tekee meissä saman. Niin kuin sen itsensä kaltaisuuden. Ja kun me janotaan lisää nyt hänen henkeä ja armoa, hän antaa sitä. Ja armo on siis Jumalan voimakasta vaikutusta meissä. Armo ei ole sitä, että hän niin kuin ei piittaa asioista, vaan hän voimaannuttaa meidät syvemmälle niihin. Halleluja. Kiitos Herra, että sä teet meistä sillä tavalla nöyriä Jumalan edessä. Nöyryys Jumalan edessä on sitä, että kunnioittaa jokaista Jumalan perheenjäsentä. Riippumatta, minkälainen hän on. Se on nöyryyttä Jumalan edessä. Halleluja. Jos halveksii yhtäkään, on kapinassa Jumalan kohtaan. Eikö vaan? Tietysti tämä voi herättää monia kysymyksiä. Sanotaan, että jotkut, jos vaikka elää synnissä, niin siinä täytyy ojentaa toki ja niin poispäin. Mutta jatketaan. Moni uskova voi olla hyvin sellainen palava tai julistaa rakastavansa Jumalaa, mutta ei vilpittömästi rakasta jokaista uskovaa kuitenkaan. Ja jatketaan Johannes 4.20 loppuosa. Sillä joka ei rakasta veljeä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakasta Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Halleluja. Ja nyt me puhutaan tästä, mikä saattaa meitä kirpastaa vähän sydämessä. Ollaanko me tässä miten pitkällä?
niin tämä johtaa meidän Jumalan läsnäoloon syvemmin. Todella. Murtuneisuus, se vie meidät siihen lepoon ja rauhaan. Amen. Jumala murtaa meitä esimerkiksi kuritusten kautta. Siinä ei tarvitsekaan masentua, vaan voi murtua. Kiitos Isä. Eli jos Kristus asuu sinussa, niin sinulla on silloin kunnioittava asenne jokaikista kohtaa, joka tunnustaa Jeesuksen. Amen. Ja ihmiselle se on mahdotonta. Meidän vanhalle luonnolle se on mahdotonta, mutta ei Jumala. Jumala meissä saa sen. Ja kun me palvomme häntä, palvomme Jumalaa, niin silloin hän vuodattaa sen saman tunteensa, saman rakkauden ja kunnioituksen toisen kohdalla. Ja se on niin hyvä. Johannes toistaa tätä ajatusta monta kertaa. Luetaan edelleen sieltä kirjeestä 5 ja 1. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on Jumalasta syntynyt. Ja jokainen, joka rakastaa häntä, joka on synnyttänyt, rakastaa myöskin sitä, joka hänestä on syntynyt. Kiitos Isä. Tieto paisuttaa, mutta rakkaus rakentaa. Älkäämme siis tavoitelko tietoa. Tieto on vaarallista. Näin sanoo Raamattu. Vaan tuntemista. Mutta joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntee. Ja Jumalan rakastaminen on sitä, että pidämme hänen käskynsä. Hänen käskynsä eivät ole raskaat. Hänen käskynsä on rakastakaa toisiaan. Ja se ei ole raskasta. Halleluja. Mitkä on sitten Jumalan käskyt? Esimerkiksi lähetyskäsky vaikuttaa aika raskaalta, mutta se ei ole sellaisenaan kaikille, vaan lähinnä apostoleille. Sillä sana apostoli tarkoittaa lähetetty. Lähetyskäsky on siis apostoliskäsky. Apostoleille tarkoittaa. Ei ole kaikille. On paljon uskovia, joilla on työpaikka ja lastenhoito ja mitä tahansa, ja Jumalan henki johdattaa elämään siellä ja täällä. Amen. Tietenkin on hyvä, että ollaan valmiit todistamaan Kristuksesta aina. Sivun mennessä sanoi myöskin se, kun Jeesus sanoi, minä valitsin teidät. Se oli apostoleille, se ei ole kaikille. Me joskus sitä yleistetään, että kaikille, kristityille, minä valitsin teidät. Mutta sehän ei ole niin. Jeesus sanoi, monet ovat kutsutut, mutta harvat valitut. Kirjassakin puhutaan enemmäkseen kutsutuille pyhille. Eli ei yleistetä kaikkia asioita, mitä on apostoleille Jeesus sanonut, ne ei automaattisesti ole kaikki. Esimerkiksi se, että minun maljani te tosin juotte. Hän viittasi marttyyrin kuolemaan. Ilmeisesti ristiin naulittavaksi tai jotain muuta, niin ei sekään ole kaikki. Mutta käsky rakasta toisiamme ei ole raskas, vaan se on mitä ihania. Ja kirjeessä se toistuu niin paljon, se on selkeä. Ja sen totteleminen todella vahvistaa nyt Jumalan läsnäolon tuntemista. Jeesus tulee yhä lähemmäksi meitä, kun me ojentaudumme tähän. Oikeastaan me antaudumme. Me antaudumme Herralle näissä asioissa. Antaudumme hänen muuttaa meitä. Ja ihan käytännössä niin käytännön harjoitusta on se, että ihan yksilökohtaisesti mielikuvissa ja rukouksissa etenemme siinä, että siunaamme aina puhtaammalla, vilpittömämmällä mielellä jokaista. Myös sellaisia, jotka on ollut vaikeita. Ja siinä liha panee vastaan vähän. Se ei tahdo oikein siihen taipua. Mutta se on hyvä, kun me teemme sen. Ja sitten otamme vastaan Herran armoa lisää. Herran tuntemista lisää. Niin hän meissä sen saattaa loppuun. Tällainen ajatus. Sinun rakkauttasi. Mitenkään suuri rakkaus meillä on? Herra haluaa, että me ollaan laaja sydän, iso rakkaus.
Tämmöinen ajatus, että rakkautesi on juuri sen kokoinen, kun on hyvä tahtosi sitä uskovaa kohtaa, jota vähiten kunnioitat. Olipa kova sana. Sen kokoinen sydän. Ja nyt monilla kristityillä tämän testin mukaan niin ei ole juuri ollenkaan sydäntä. Ne on aika pysäyttävä sana. Jos Kristus asuu meissä, niin meillä on puhtaasti hyvä tahto myös meitä vastustavia kohtaan. Rakkaus ei ole välttämättä nyt hersyviä tunteita, niin kuin voi olla vaikkapa aviopuolisojen kesken. Vaan se on hyvä tahto, vilpittömästi hyvä tahto. Amen. Niin kuin Jumalalla on vilpittömästi hyvä tahto jokaista ihmisen kohtaan koko maailmassa. Vaikka miten pimeitä olisi. Hän tahtoisi. Hänelle ei ole mieleen jumalattoman kuolema, vaan että hän tulee varmuksi. Saisi elää. Vilpittömän hyvä tahto. Jumalan läsnäolossa tämä toteutuu. Siinä on kaikkien pyhien kunnioitus samalla. Sellaiselta Kristus tuntuu. Hyvän tahtoisuudelta, lempeydeltä ja Isän läsnäololta. Amen. Luetaan näitä sananpaikkoja, koska sana meitä vahvistaa. Luotamme tähän. Roomalaiskirje 13.8. Älkää alko kenellekään mitään velkaa, muuta kuin että toisianne rakastaa. Sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttö. Eli me olemme velkaa Kristukselle. Ja se maksetaan rakkautena Kristuksen omia kohtaan. Mutta se on pelkkää ihanuutta. Se ei ole raskas velka, vaan se on ihana, minkä Jumala myös vaikuttaa. Jeesus sanoo, kaiken minkä olette tehneet yhdelle minun vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Halleluja. Käsky ei ole raskas. Kuitenkaan meidän orjallisesti täydy alkaa toimimaan, vaan mennään Isän johdatuksessa. Jeesus sanoo siellä vuorisaarnassa esimerkiksi, jos joku pakottaa sinua yhden virstan matkalle, kulje hänen kanssaan kaksi. Kuitenkaan näitä ei orjallisesti toteuteta, koska rakkaudessa on rajat esimerkiksi, niin kuin äiti ei anna lapselle kaikkea, mitä se pyytää, vaikka se rakastaa paljon. Ja Jeesus itsekin teki aina sitä, mitä näki Isän tekemään. Mä uskon, että häneltä pyydettiin paljon koko ajan kaikenlaista. Raamattu on kirjoitettu vaan niin kuin ne semmoiset voimakkaat hetket, semmoiset merkittävät tilaisuudet. Mä uskon, että siinä oli monenlaista pyyntöä jatkuvasti. Mutta hän teki sitä, minkä Isä antoi hänen tehtäväksi. Esimerkiksi kun tämä kananilainen vaimo pyysi Jeesusta ajamaan riivaajan tyttärestä, niin Jeesus ei vastannut hänen sanaan. Eikö se nyt olisi helppo vaan ajaa riivailua? Ei, kun ei Isä näytänyt tätä hommaa tässä. Mä en tee sitä. Noin helppo homma, mutta en tee. Ja opetuslapset tulijaksi rukoilivat häntä. Päästä hänet menemään, hän huutaa meidän jälkeen. Jeesus sanoi, minua ei ole lähetetty muiden kuin Israelin huoneen kadonneiden lampaiden tykö. Mutta lopulta tytär sai sen vapautumisen, kun Jeesus sanoi vaan, että tapahtuko niin kuin tahansa. Niin kuin tiedetään. Samoin siis meidänkin tulee huolehtia ennen kaikkea omista asioista, siis omista kutsuista. Omasta kutsusta, minkä Herra meille asettaa. Varjella itseä, ettei uuvuteta. Mä sanon tämän tässä välissä, että rakkaus ei ole sitä, että uuvuttaa itsensä, vaan sitä, että pyrkii olemaan hengenjohtamuksessa. Kun Jeesus oli puhunut tämän vuorisaarnan, niin hän ei siinä hetkessä sanonut oikeastaan ratkaisua, että kun Pyhä Henki tulee teille, hän johdattaa teitä. Niitä ei voi orjallisesti toteuttaa. Näin me saatamme esimerkiksi vaatia toisiltamme jotain.
Se ei ole hyvä juttu. Vaatiminen ei ole rakkautta. Armollisuus on rakkautta. Se ei vaadi toisilta mitään. No aina armollinen. Amen. Maailmallinen ihminen arvostelee ja luokittelee toisia. Ja meissä uskovissa se lihallinen vanha luonto tekee samaa. Se arvioi ja luokittelee toisia. Se on epäpyhää. Siitä pitää päästä vapaaksi, vapauteen. Siellä on somessa ja YouTubessa ja telkkarissa, siellä on semmoista maailmallista tyyliä ja siellä on semmoista riitaisuutta. Ja tuntuu siltä, että se on valitettavasti vallannut paljon uskovia mukaansa, semmoisen saman tyylin, semmoisen keskustelutyylin, epäpyhän keskustelutyylin. Mä otin tähän tämmöisen ilmestyskirja 12.15. En mä nyt väitä, että tämä on tämän ainoa tulkinta, mutta tästä tulee mieleen. Ja käärme syöksi kidastansa vaimon jälkeen vettä niin kuin virran saattaakseen hänet virran vietäväksi. Mulla tulee mieleen tässä niin kuin internetin virta, mikä on heitetty niin kuin uskovien perään, että se nielisi uskovia. Jotenkin tuntuu, että se jossain määrin näyttäisi niin kuin näin toteutua. Sillä silloin, jos siihen virtaan tiedon ja kaiken spekuloinnin virtaan uskovat menevät, he eksyvät sydämestään takaisin pääntiedon alueen. Ja ihmisten juttujen alueelle. Eikä niin kuin vahvistumaan hengessä. Ja silloin taantuu semmoinen sydämen ja sisimmän juurtuminen Kristuksen rakkauteen. Tieto on tosi petollista. Koska se valtaa sitä ajattelumaailmaa. Meidän pitää vaalia meidän ajattelumaailmaa. Hyvin hellästi, että Kristus hallitsee siellä ajattelumaailmassa. Kiitos Isä. Ja tosiaan monet kristityt eivät nyt tottele Jeesusta, kun rohkenee arvostella Jumalan pyhiä sillä tavalla, kun maailman ihmiset tekee. Jos jotakin, esimerkiksi saarnoja, haluttaisiin arvostella, niin mulla tulee lähinnä mieleen, että sellaiset papit ja sellaiset saarnat, jotka eivät johda ihmistä etsimään Jumalaa, jotka eivät johda ihmistä niin kuin Jumalan yhteyteen voimakkaammin, niin ne on kelvottomia. Papin tehtävä on aina suostuttella, houkutella ihminen etsimään, löytämään ja juurtumaan Kristukseen. Eli sellaista voi arvostella, jos saarnoissa puhutaan kaikenlaista muuta, mutta jos tämä puuttuu, niin silloin siitä puuttuu kaikki. Et sellainen kritiikki on paikallaan, että jos me emme auta ihmisiä pääsee lähemmäksi Jumalaa, se on meidän tahto. Kiitos siis. Halleluja. Joo, sellainen oli se käärmeen virta. Ja myöhemmin ilmestyskirjassa. Ja hän näytti minulle elämän veden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja Karitsan valtaistuimesta. Halleluja. Jumalan virta on puhdas ja kirkas. Halleluja. Kiitos siis. Kiitos Isä. Ja nyt kun tämä evankeliumin totuus sulautuu yhä enemmän meidän sisimpään, evankeliumin totuus on murtava ilmestys Jumalan ja Jeesuksen uskomattoman syvästä rakkaudesta, murtaa meidän. Kun se sulautuu sisimpään, me tunnetaan lähinnä kiitollisuutta. Koko ajan kiitollisuutta joka hetki ja iloista sellaista rakkauden velkaa, mikä on hyvä asia.
se ei ihan rakkauden velka, se on oikeastaan Jumalan läsnäoloa myöskin. Kiitos Herra Jeesus. Näin siis, jollei sitten etene tähän keskinäisessä rakkaudessa, että se koskee kaikkia, niin silloin ei rakasta Jeesusta. Ei tottele häntä. Ensimmäinen Pietarin kirje 1.22. Tuttuja lauseita. Puhdistakaa sielunne totuuden kuuliaisuudessa, eli Jeesusta totellen, vilpittömään veljen rakkauteen ja rakastakaa toisianne hartaasti, puhtaasta sydämestä. Näin meidän tulee siis puhdistaa todella vilpittömään hyvän tahtoisuuden. Mutta kiitos Jumalalle, se onnistuu lopulta, vaikka matka on pitkä. Se onnistuu kyllä. Ja tälläkin hetkellä sitä vuotaa taivaasta meidän sydämme. Halleluja. Ja Jeesus rakastaa joka ikistä kuuliaista opetuslastansa yhtä palavasti kuin vaikka sulhanen morsian. Todella palavasti. Vaikka missä tilassa olisi, vaikka kamppailee synneissä ja lankeilee tai mitä tahansa, Jeesus rakastaa palavalla rakkaudella hartaasti jokaista. Hyvin tärkeää ymmärtää ja muistaa tämä hänen luonteensa. Ja Herra haluaa tämän saman rakkauden meille. Halleluja. Se on sitten ihanaa, kun me pääsemme tähän syvemmälle. Halleluja. Jumalan pelkohan saa meidän toki joku valitsemaan tätä kuuliaisuutta sanalle. Kaikilla ei tunnu olevan Jumalan pelkoa. Mutta vielä enemmän Jumalan hyvyys ja hänen läsnäolonsa kaipuu vetää meidät tähän keskinäisen rakkauteen, keskinäisen kunnioitukseen, koska hänen läsnäolo vahvistuu aina näissä. Kun me valitaan pitkämielinen, lempeä, kunnioittava asenne. Me vastaanotamme Jumalalta sitä samaa itsemme kohtaan. Eikö vaan? Ennen kuin lempeys aina vahvistaa Jumalan läsnäoloa. Nyt voidaan ihmetellä, että mitä se rakkaus sitten on, niin ei nyt hirveästi puhuta siihen. Rakkautta on ennen kaikkea anteeksianto. Täydellinen anteeksianto. Se on niin tärkeintä, koska rakkaus on pitkämielinen. Se on sitä. Sama armollisuus ihmisiä kohtaan on Jumalan palvontaa samalla. Halleluja. Se rakkaus on valittavissa oleva asenne. Hyvä tahto on valittavissa oleva asenne, joka siirtyy sitten myös tunteisiin. Lopulta. Tunne pistää vähän vastaan. Vähän tuntuu kippuraiselta. Mutta me valitsemme hyvän tahtoisen asenteen ja huomaamme tunne seuraa perässä. Jumala meissä tulee lähemmäksi silloin ja vaikuttaa meissä. Lopulta ihmettelen, että miten tämä kaikki meneekin niin hyvin. Mutta koska me etenemme kovin hitaasti, sen me tiedämme. Pyhä Henki auttaa meitä kuritusten kautta. Sillä Jumala ja Jumala rakastaa, sitä hän kurittaa. Ja nyt se menestys, se riippuu siitä, kuulemmeko kurituksen vai annammeko sen mennä hukkaan. Ja aina tämä Pyhän Hengen kuritus innoittaa meitä antautumaan, murtumaan, luottamaan, antautumaan Jumalalle kaikin tavoin. Kuritus on arvo ja rakkaus. Jumala haluaa rakkaudessa murtaa sydämemme kokonaan, täysin nöyryksi ja kuuliaisiksi ja täyteen rakkautta. Ja siinä on hyvä olla sitten. Se on niin vapaa. Vapaa ja huoleton olo on siinä murtuneisuudessa. Se on parasta. Liha ei vaan haluaisi murtua.
Mutta ilman sitä murtumista jää jäljelle sitä lihallisuutta, syntiä voi jäädä, pelkoa, epäuskoa ja totta kai ylpeyttä, armottomuutta. Mutta murtumisessa on Jumalan läsnäolon lopputus. Oikeastaan Jumala ei mitään muuta tee haluakaan kuin, että me murrumme. Silloin me olemme vapaat vastaanottaa hänen rakkautensa. Se ei ole niin kuin häpeä. Murtuminen ei ole häpeä, vaan just päivästä. Se on kunnia. Ja kun Jumala murtaa meitä, se on pelkästään positiivista. Kiitos Isä. Halleluja. Koska silloin, kun me hyväksymme murtumisen, mikä on aika paljon nöyrtymistä, se on aika paljon rauhoittumista, mielen rauhoittamista, antautumista Jumalalle. Itsensä tyhjentämistä, luottamista Jumalan voimaan. Silloin me saamme sen armon voiman virtaamaan voimakkaammin. Halleluja. Ja astumme siihen läsnäoloon. Murrumme Isän syliin. Kiitos Isä. Jatketaan vielä. Kiitos Isä, sun sanasi avaa meille edelleen. Tätä asiaa. Meidän sydän muuttuu. Matteus 7:1-3. Älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi, sillä millä tuomiolla te tuomitsette, sillä teidät tuomitaan. Ja millä mitalla te mittaatte, sillä teille mitataan. Voisi ajatella, että kuinka sä suhtaudut mielestäsi vähäisimpään uskovaan. Siten Jumala suhtautuu sinuun. Vähän rankka lause. Toisaalta ei Jumala rakastaa koko ajan. Se ei ihan pidä paikkansa, mutta Jeesus sanoi kuitenkin, että millä mitalla mittaatte, sillä teille mitataan. Niin jotakin yhteyttä tässä on. Jonkin tason yhteyttä. Jos olen armollinen toisia kohtaan, samalla mitä Jumala on armollinen sua kohtaan. Se on ihan selvä. Mutta joka... Entäs jos joku vihaa hiukan veljeä, niin hän on ehkä hiukan murhaaja sitten. Ja kenelläkään murhaajalla ei ole iankaikkista elämää, sanoo Johannes. Halleluja. Mutta siis se Isän rakkauden imeytyminen tekee lopulta täydelliseksi rakkaudessa. Varmasti meillä on imeytymishäiriötä hyvin paljon, mitä tulee sanan imeytymiseen, mutta kiitos Jumala, että nytkin imeytyy. Amen. Sana käskee meidät hyväksymään kaikki toiset, kaikki sisaruksia, rakkaana sisaruksia. Ja siinä tosiaan mitataan, arvostetaanko me Jeesuksen veriuhria. Halleluja. Ja jos me typistetään Jumalan armo jollain tavalla sellaisten kanssa, jotka ovat eri mieltä, niin silloin me typistetään Jumalan armoa itseämme kohtaan. Halleluja. Tämä ajaa vaan siihen, että me vapautamme mielemme ja asenteemme olemaan pienen lapsen kaltaisia. Me opitaan niin kuin irrottautumaan ja irtisanoutumaan asenteista ja turhista tunteista. Herran henki tekee sen meissä. Me huomaamme, että meissä ei synnykään sellaisia asenteita ja tunteita, koska Herra on tehnyt sen työnsä meissä. Halleluja. Ja me katso todella sen vanhan luonnon mukaan. Vanha kadonnut. Ja rakkaus toivoo kaiken. No, sitten on se kuinka näet rikan, joka on veljes silmässä, mutta et huomaa tukkia omassa silmässäsi. Näemme siis pikkuvirheitä toisissa, mutta Jeesus osoittaa, että meillä on jättiläismäinen virhe, eli tukki omassa silmässä. Ja se on tämä rakkauden puute. Jumalan tuntemisen puute on se. Ja tosiaan meillä tulee olla rohkeus myös ohjata
ohjata oikeaan, jos näemme uskovan vaeltavan synnissä tai jotenkin näin. Mutta vain rakkaudessa se ohjaus menee perille. Eli edelleen meidän tulee, että meidän tulee se kunnioitus ja rakkaus vastaanottaa Jumalalta täysin mittaiseksi. Sitten Jumalan viisauskin toimii. Kiitos Isä. Halleluja. Meissä vanha luonto haluaisi just itselle voitelua, ei niinkään toisille, eikös vaan. Tai herätystä oman seurakuntaan, mutta ei toisille, toisiin seurakuntiin. Se vanha luonto meissä. Minusta tuntuu, että se alkaa näyttää ihan kauhealta sieltä taivaan näkökulmasta, miten uskovat eivät soisi siunauksia ja herätyksiä mihinkään. Ei, en halua sinne, ei sinnekään, tänne vaan. Se on järkyttävää. Eikä tule mihinkään herätystä. Mutta paljon parempi olisi, että voisi olla esilukoilija ja siunata jokaista ikistä pastoria, joka ikistä seurakuntaa. Ja jos jonkun mielestä joku on jollain tavalla harhaan mennyt, niin rukoilla hänen puolestaan. Näin me emme halua kapinoida Jumalaa vastaan, sillä henki jakaa kullekin niin kuin tahto. Ja jos herätys tulee, ei se välttämättä ole joka tilanteessa lopullinen siunaus. Moni lankeaa niissäkin tilanteissa. Jos esimerkiksi voitelua tulee, niin tiedämme, moni Jumalan suurmies on langennut voimakkaasti myös niissä herätyksissäkin. Myöskin herätyksissä on voimakasta Jumalan kosketusta, mutta kaikki eivät lähde kasvamaan kuitenkaan Kristukseen vaan. Näin. Me ei tarvitse kadehtia ketään. Me ei tarvitse mitään muuta kuin etsiä nöyryyttä ja rakkautta itseemme. Niin siinä on kaikki. Halleluja. Ja silloin me ollaan vapaita asenteita. Me toivomme vaan parasta kaikille, että mahdollisimman moni pelastuisi. Sehän ratkaisee kaiken. Pelastuminen. Halleluja. Meidän orpoutumme. Orpous voi saada meidät huolestumaan, jos toiset saa voitelua, itse ei saa. Mutta Jumala parantaa. Me emme tarvitse itsellemme yhtään mitään, vaan toisia varten. Jumala antaa, että voimme auttaa toisia. Me tarvitaan vain nöyryyttä rakkautta itseämme varten. Halleluja. Me kaipaamme vain palvoa Jeesusta. Ei itselle mitään muuta kuin saada aina tuntea hänen läsnäolonsa tavalla ja toisella. Olla hänen kanssa ja oppia tekemään hänen tahtonsa. Halleluja. Kiitos Isä. Loukkaantuminen ei ole myöskään keskenäistä rakkautta. Siinä on ylpeyttä ja Jumala on ylpeitä vastaan. Mutta nämä on semmoisia sieluhoitokysymyksiä, että nämä menee sitten meidän itse kunkin kohdalla Herran kanssa nämä asiat. Ja hyvin paljon tapahtuu vetäytymistä ja sekin on vähän semmoista napinaa oikeastaan Jumalaa kohtaan, jos vetäytyy niin kuin henkilökohtaisen loukkaantumisen takia. Mutta se, että meidän nimi on taivaassa, se merkitsee kaikki meille. Ihan kaikki. Halleluja. Aivan kaikki. Riemu on katossa. Halleluja. Liput liehuu. Halleluja. Sydän pomppii ilossa. Mitä muuta me tarvitsemme? Se on täydellinen ja lopullinen riemuvoitto. Nimi taivaassa. Kaikkea vähiten tarvitsemme ihmiskunniaa. Ennen kuin me saamme olla ikikiitollisia Jeesuksen vedellä maksetusta pelastuksesta ja ei kadehtia ja kilpailla toisia vastaan. Se on maailmallista epätuhää, pyhää, tyhmää. Herra, anna meille viisautta. Amen. Ja Jeesus suree sellaista ylpeyttä ja kadehtimista todella paljon.
Ja se on vaarallista myös. Erityisesti jos jää katkeruuteen. Eli koko sydämestään anna anteeksi, ei myöskään Jumala anna anteeksi. Halleluja. Jeesus on siis meille kaikki kaikessa. Kaikki muu on roskaa. Ihmisten suosio on kaunistus. Jumalan armo on enemmän kuin kaikki muu yhdessä. Halleluja. Kun me ollaan siunaavalla mielellä, toisia kohtaan me siunataan Jeesusta itseään. Ja tosiaan joskus joudumme sinne kamppailuihin, että se tunnetila on jotenkin vastahakoinen. Mutta me Jumalan sanalla selviämme niistä. Ja... Amen. Sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Ja luetaan koko ajan. Näin on rakkaus tullut täydelliseksi meissä, että meillä olisi turva tuomiopäivänä, sillä sellainen kuin hän on, sellaisia mekin olemme tässä maailmassa. Ei riitä, että tiedämme hyvin kirjoitetun sanan, meidän tulee opetella tuntemaan kirjoittajan luonne. Ja pitää se ohjekirjana mielessä. Jotta voimme olla sellaisia kuin hän on. Meidän tulee pitää mielessä hänen luonteensa, jotta me voimme häntä seurata. Ja voimme muuttua hänen kaltaiseksi. Koska meissä ei ole sitä rakkautta, mutta me saamme isältä sitä. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Johannes 17:26. Ja minä olen tehnyt sinun nimesi heille tunnetuksi ja teen vastakin, että se rakkaus, jolla sinä olet minua rakastanut, olisi heissä ja minä olisin heissä. Halleluja. Tämä on Jumalan tahto. Ja Jeesus on meissä. Ja me tunnemme vilpitöntä rakkautta jokaista kohtaa. Ja se on hyvää. Ja siinä on vapaus. Meillä on oikeastaan ihmisillä yksi ainoa ongelma. Se on itsekeskeisyys. Ja Herra haluaa vapauttaa meidät siitä itsekeskeisyydestä. Kristuskeskeisyydestä. Jota Kristuksen elämä asettuu meihin asumaan. Halleluja. Näin Jeesus siis tekee meille tunnetuksi isän rakkauden vastakin. Eli tulevaisuudessa. Viittaa tulevaan pyhähengen aikaan. Ja nyt, niin kuin on tässä luettu, niin täällä Paavalin ja Johanneksen ja muidenkin kirjeiden kautta tämä asia kirkastuu. Ja tietysti Pyhän Hengen kautta suoraan. Niin, että meissä se isältä tuleva rakkaus on meissä tunnettavana jopa. Ihanaa. Halleluja. Ja koska se imeytymishäiriö on monilla meistä, joilla on vaikkapa on semmoista orpoutta jäänyt lapseudesta, niin me anomme päivittäin Jumalan tuntemista ja rakkautta. Ja kyllä se imeytyy pikkuhiljaa. Meidän tulee vaan nyt erottaa arvokas arvottomasta, keskittyä oleellisiin asioihin. Ja näin menee hyvin. Me rukoilemme päivittäin. Elämme loppuun asti ja hyvin se menee. Halleluja. Ja näin tämä Jeesuksen palvonta johtaa kyllä meidän muutokseen. Kiitos Isä. Halleluja. Halleluja. Otan vielä toisen esimerkin Vuorisaarassa. Ja siellä Jeesus sanoi, anna sille, joka sinulta pyytää. Otetaan myös tuo Marian ja Martan tilanne. Ilmeisesti Martta pyysi Mariaa auttamaan palvelustöissä. Mutta Maria ei tullut auttamaan. Vaan pysytteli Jeesuksen jalkojen juuressa vaan. Ja Jeesus sanoi, että se on fine, että se on paras paikka. Että vähennä Marttakin niitä touhuja. Että ei tässä nyt tarvitse niin hienosti asiat olla. Että se on arvokasta. Varmasti Maria tuli myöhemmin palvelemaan myöskin, mutta siinä oli ainakin hetki, että nyt on tärkeää omaksua Kristuksen
luonne omaksua Kristuksen henki, ihmeellinen rakkaus. Eli kyllähän Isä laittaa meitä keskeneräisinä jo palvelemaan, mutta hän myös kutsuu lepäämään hänen edessään, jotta opimme tunteen hänen läsnäolonsaan ja juurumme Kristuksen rakkautta. Ja niin kuin Lahja sanoi tuossa alussa, että tosiaan me saamme muistella sitä läsnäoloa myös siellä arjen keskellä. Että se on todellista, vaikkei me tunneta sitä siellä. Kiitos Herralle. Halleluja. Kiitos Isä. Meidän tulee saada rauhaa, paljon tilaa ja rauhaa levätä, olla niin kuin Jumalan rauhassa läsnäolossa. Ja toistan vielä tämmöisen varoituksen, että kavahda älypuhelintasi. Amen. Se viettelee tuhlaamaan aikaa asioihin, jotka ei ole Jumalasta, vaan mieli menee nimi mukaan. Turhia asioita, mitkä ei vahvista näitä tosi tärkeitä asioita. Meidän tulee päivittäin vahvistua näissä tosi tärkeissä asioissa. Ja niin me jopa pääsemme siihen lepoon. Juurtua Kristuksen rakkautta ja Jumalan tahto toteutuu loppuun asti. Kiitos Isä. Halleluja. Kiitos Isä. Että me ymmärtäisi pysyä siinä palvonnassa ihan lyhyesti tämmöinen. Siinä ilmestysmajasta on monenlaisia kuvauksia. Ihan tämmöinen yksinkertainen kuvaus. Esipiha voisi kuvata niin kuin uskon tuloa ja sitä kamppailua, että uskoako Jeesukseen. Paljon ihmisiä on siinä uskon tulo tilanteessa ja pyhä voisi kuvata sitä sit jatkuvaa parannuksen tekoa, pyhittymistä ja sanan lukemista ja rukousta ja näin. Ja, mutta kaikkein pyhin on sitten se, jossa on vain Jumalan palvova ihailu ja siinä on se ykseys ja siinä on Isän läsnäolo ja rakkaus, jossa kaikki muu unohtuu. Se on kaikkein pyhin. Jumala kutsuu meitä juuri siihen kaikkein pyhimpään, lepäämään palvoen häntä, odottamaan hänen läsnäoloa, keskittymään Jeesukseen. Siinä Jumalan tuomiokin unohtuu, sillä se on niin voimakas se läsnäolo. Siinä on vain Jumalan niin kuin hyvyys ja semmoinen nautinto siihen. Ja Isä tahtoo, että me saamme sitä paljon. Saamme levätä siinä läsnäolossa, joka todella niin kuin tehokkaasti meitä hoitaa. Kiitos Isä. Halleluja. Tässä tämä sanoma. Uskon ja toivon, että meidän henkemme on vahvistunut ja tämä on auttanut meitä vapauteen Kristuksessa. Halleluja. Rukoilen vielä lyhyesti rukoillaan meille kaikille. Sieltä Efesolaiskirjasta tämä on tuttu rukous 1.17-19. Rukoillaan tämä palvoin ja uskoen, että tämäkin salaisuus imeytyy nyt meille ja meillä on myös se, mitä anomme. Rukoilemme sen itsellemme ihan näin, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, anna meille lisää viisauden ja ilmestyksen henkeä sinun tuntemisessa. Ja valaise meidän sydämemme silmät, että me todella tunnemme sen toivon, johon olet meidät kutsunut. Ja kuinka suuri on sinun perintösi kirkkaus meissä,
sinun pyhissäsi. Ja kuinka valtavan suuri onkaan voimasi meitä kohtaan, jotka uskomme. Amen. Kiitos Isä. Näin, toivottavasti tämä virvoitti ja auttoi paljon meitä ja uskon, että me olemme astuneet jälleen jonkinlaisen matkan kirkkaudesta kirkkauteen tänäkin päivänä. Amen. Annamme kaiken kunnia sinulle, Jeesus. Pyydämme Pyhä Henki hoivaa vielä jokaista. Hoivaa läsnäolollasi jokaista. Kiitos, että sä haluat tässä hetkessä, niin kuin kaiken tämän sanan päälle, antaa läsnäolosi ja jokaisen sydämen, sun rauhasi ja läsnäolosi, lohdutuksesi, rohkaisusi, että niin, että minä tunnen sinun heikkoutesi, mutta minä olen sinun kanssasi ja minä tuen sinua. Ja minä olen vahva sinussa. Minun tahtoni tapahtuu sinun sydämessä, koska sä olet avannut sydämesi minulle, minun sanalle ja minun henkille. Niin älä pelkää, ole rohkea ja katso minuun ja palvo minua, sanoi Jeesus. Halleluja. Kiitos Isä. Me siunataan vielä toisiamme ja kiitetään, että jokaisella on myös kutsu. Kiitämme ennen kaikkea, että sinä meidät jokaiset murrat loppuun asti. Kiitän siitä, että kaikissa tulee nöyriä ja rakastavia. Halleluja. Vapaita. Vapaita, niin että evankeliumi ja Jumalan paras tahto toteutuu todellakin. Se on toteutunut jo pitkälle ja on toteutumassa koko ajan ja toteutuu loppuun asti. Me rukoilemme, että Jumalan suunnaton hyvyys tulee ilmi koko Suomen maassa. Me pyydämme, että uskovien keskenkin tapahtuu se vapautuminen, että loppuu ne kateudet ja pelot ja arvostelut. Ja tulee todella tuo keskinäinen kunnioitus ja rakkaus. Tulee niin suureksi ja vahvaksi. Sitä me pyydämme, sillä se on niin hyvää. Me rukoilemme, että anna herätystä ihan mihin paikkaan ikinä tahdot ja anna joka paikkaan herätystä. Tue jokaista saarnaa, tue jokaista rukousta Pyhän Henkesi voiman kautta. Tue jokaista evankeliointitilannetta kirkkautesi ja läsnäolosi ja voimasi kautta. Halleluja. Kosketa myös virvoittavalla voimallasi meidän sielua ja ruumista, mutta ennen kaikkea henkeä. Että meidän henki alkaa aistimaan Jumalan läheisyyden läsnäolon joka tilanteessa. Kosketa meidän henkeä niin, että me opimme kuulemaan sinun äänesi ja sinun neuvosi. Palvomme sinua, Herra Jeesus. Rakastamme sinua niin paljon, Jeesus. Ja me kiitetään, että me saadaan rakastaa toisiamme ja kaikkia Jumalan pyhiä. Saamme rakastaa sen samalla rakkaudella. Se ei ole meistä, vaan se on Isästä. Me vastaan Isän rakkauden ja sillä rakkaudella me rakastamme muita. Ja sinun kirkkautesi ja kunniasi tulee niin kuin ilmi. Kiitos Jeesus. Halleluja. Siunaa vielä tämä loppukokous. Vaikuta rukouksia. Siunaamme toinen toistamme. Rukoilemme jokaisen henkeen nyt voitelua. Innoitusta. Innoitusta. Iloa. Innoitusta. Kiitos Isä. Pyydämme, että sinä voit vielä puhua meille, Pyhä Henki, myös toistemme kautta, muidenkin kautta kuin minun kautta tänään, jos niin hyväksi näet. Ja kosketa rukouspalvelussa väkevällä voimallasi, niin kuin tuossa rukoittiin, että me tietäisimme ja tuntisimme sen valtavan voiman, mikä sinulla on meitä kohtaan, niin tulkoon sekin todeksi. Sillä emme me jää epäuskoon, vaan me ojentaudumme uskoon. Ja sun armon voima on aivan valtava kaikissa meidän asioissa. Ja niissä asioissa, missä me ei ole osattu antautua ja rentoutua ja luottaa, sun armosi voima on niilläkin alueilla murtava. Halleluja. Laitamme kaiken toivon sinun, Jeesus, sinun armoosi ja
armosi voimaan iloisina, ilakoiden oikein. Amen. Kiitos Jeesus.